Tässä videossa käsitellään välipohjan värähtelymitoitusta tulevan Eurokoodi 5 mukaisesti. Tarkastelussa on ihmisen kävelyn aiheuttama välipohjan värähtely. Ihminen aistii välipohjan värähtelyn tavallisesti 3 tavalla. Tuntoaisti. Värähtely tuntuu tavallisesti tärinänä kehossa. Tavallisesti välipohjalla olevat muut henkilöt aistivat värähtelyn. Välipohjalla kävelevä henkilö ei välttämättä itse havaitse värähtelyä. Näköaisti. Esimerkkitapauksessa välipohjalla olevan kasvin lehdet heiluvat värähtelyn vaikutuksesta. Esineiden heiluminen saattaa aiheuttaa myös ääntä, jolloin värähtely aistitaan myös kuulon avulla. Ihmiset kokevat värähtelyn häiritsevyyden eri tavoin. Toisia häiritsee pienikin värähtely, kun taas toiset eivät koe edes suurta värähtelyä häiritseväksi. Koska värähtelyn häiritsevyys on subjektiivinen kokemus, sen huomioiminen suunnittelukriteereissä on haastavaa. Viimeisten 30 vuoden aikana eri maissa on tutkittu laajasti värähtelymitoituksen kriteerejä, usein täysimittakaavaisilla testilattioilla ja koehenkilöarvioinneilla. Siksi värähtelymitoituksen suunnittelukriteerit voivat vaihdella merkittävästi maittain. Ihmisen askeleet aiheuttaa välipohjaan herätteitä, eli iskuja, jotka saavat välipohjan värähtelemään. Herätteet sisältävät iskumaisia ja jaksottaisia komponentteja. Askelien tuottamat iskut ovat suuruudeltaan noin 1 kilonewtonin luokkaa. Ihmisen kävelytaajuus on yleensä 1,5 tai 2,5 Hz, eli henkilö tuottaa välipohjaan 1,5 tai 2,5 askelherätettä sekunnissa. Kävelytaajuuteen vaikuttaa kävelyn rytmi. Mitä pidemmän matkan ihminen voi kulkea yhtäjaksoisesti, sitä nopeammin hän yleensä kävelee, ja sitä suurempi on kävelytaajuus. Siksi myös tilojen koko vaikuttaa välipohjan värähtelymitoitukseen. Esimerkiksi pitkät käytävät julkisissa rakennuksissa voivat mahdollistaa jopa hölkkäämisen, jolloin kävelytaajuus voi nousta yli 3 hertsiin. Välipohjaan syntyy resonanssi, kun kävelytaajuus ja välipohjan ominaistaajuus kohtaavat. Tällöin resonanssivärähtelyn amplitudi on voimakkaimmillaan. Värähtelyä voidaan hillitä vaimennuksella, mutta puurakenteisissa välipohjissa vaimennusta on jo luonnostaan paljon. Vaimennus on seurausta rakenneosista, jotka muuttavat värähtelyenergiaa lämmöksi, esimerkiksi kelluvan lattian ja villatäytteiden ansiosta. Vaimennussuhde voidaan myös määrittää standardoidulla testauksella. Koska välipohja värähtelee voimakkaammin ominaistaajuuden alapuolella kuin sen yläpuolella, ominaistaajuuden tulisi olla riittävän korkea, vähintään 2-kertainen kävelytaajuuteen nähden. Resonanssialueella resonanssivärähtely on hallitseva ilmiö. Jokainen heräte eli askel lisää värähtelyn energiaa ja lattia tärisee jatkuvasti jalkojen alla. Ilmiö loppuu vasta, kun kävely pysähtyy. Tällaista välipohjaa kutsutaan matalataajuuslattiaksi. Resonanssialueen yläpuolella tilanne on toinen. Värähtely ehtii vaimentua askelten välillä, eikä tärinätuntemusta havaita. Tällöin välipohja vain joustaa kevyesti jokaisen askeleen alla, ja tätä kutsutaan korkeataajuuslattiaksi. Puurakenteiset välipohjat tulisi suunnitella siten, että niiden alin ominaistaajuus on resonanssialueen yläpuolella. Välipohjalla on omia luonnollisia värähtelytaajuuksia, eli taajuuksia, joilla se haluaa värähdellä, kun siihen kohdistuu heräte. Sama ilmiö näkyy esimerkiksi kitaran kielessä. Kun kieltä näpäyttää, se värähtelee ominaistaajuudellaan. Jokaisella ominaistaajuudella on oma värähtelymuotonsa, mutta välipohjan mitoituksessa tarkastellaan pääasiassa alinta ominaistaajuutta, koska se on merkittävin kävelyn aiheuttamien herätteiden kannalta.
Jos alin ominaistaajuus on esimerkiksi 4 Hz, on välipohjan ominaistaajuus kävelyn aiheuttamien herätteiden näkökulmasta resonanssialueella ja näin välipohjaan voi syntyä resonanssiilmiö. Ominaistaajuuteen vaikuttavat välipohjan jänneväli, massa ja taivutusjäykkyys. Näillä voidaan siis säätää värähtelyominaisuuksia. Tulevan eurokoodin 5 mukaan välipohjan alimman ominaistaajuuden tulee olla vähintään 4,5 Hz. Välipohjan ominaistaajuuteen vaikuttaa myös sen tuentatapa. Jos välipohja on tuettu jäykkiin, painumattomiin tukiin, kuten seiniin, tarkastellaan pelkästään välipohjan ominaistaajuutta. Jos taas tuki on joustava, esimerkiksi palkki tai palkit, tarkastellaan välipohjan ja tukien yhteistä ominaistaajuutta. Tällöin ominaistaajuus on yleensä alhaisempi kuin jäykkään tukeen tuetulla välipohjalla. Aikaisemmin todettiin, että resonanssialueen yläpuolella välipohjan värähtely on ohimenevää, eli se vaimenee askelten välillä. Tällöin välipohja vain taipuu hetkellisesti herätteen vaikutuksesta ja tämä taipuma aistitaan värähtelynä. Kävelyn aiheuttamaa herätettä kuvataan välipohjan mitoituksessa 1 kilonewtonin staattisella pistekuormalla, joka vastaa henkilön askeleen dynaamista voimaa. Välipohjan värähtelymitoituksessa kuorma sijoitetaan siihen kohtaan, missä välipohjan kantavaan runkoon syntyy suurin taipuma. Jos välipohja on tuettu joustavasti, tukien vaikutus huomioidaan lisäämällä taipumaan puolet tuen pystysiirtymästä, joka määritetään 0,5 kilonewtonin kuormalla. Välipohjan taipuman määrittämisessä 1 kilonewtonin pistekuormasta voidaan huomioida välipohjan poikittaissuunnan taivutusjäykkyys, eli jäykkyys jänneväliin nähden kohtisuorassa suunnassa. Mitä suurempi tämä poikittaissuunnan jäykkyys on, sitä laajemmalle alueelle kuorma jakautuu välipohjassa. Välipohjan taivutusjäykkyydet eri suunnissa vaikuttavat sekä ominaistaajuuteen että välipohjan taipumaan 1 kilonewtonin staattisesta pistekuormasta. Välipohjan ominaistaajuutta ja staattisen 1 kilonewtonin pistekuorman aiheuttamaa taipumaa määritettäessä tulee määrittää välipohjan jännevälin suuntainen taivutusjäykkyys metrin leveää kaistaa kohti sekä välipohjan poikittaissuuntainen taivutusjäykkyys metrin leveää kaistaa kohti. Staattisen 1 kilonewtonin pistekuorman aiheuttamaa taipumaa määritettäessä tulee määrittää myös välipohjan tehollinen leveys. Mitä suurempi tehollinen leveys on, sitä pienempi on välipohjan taipuma. Palkkirakenteisessa välipohjassa poikittaissuuntaista taivutusjäykkyyttä voidaan lisätä jännevälin keskelle asennetulla poikittaispalkilla. Poikittaispalkki voidaan toteuttaa palkkiväleihin asennetuilla palikoilla ja niiden alapintaan asennetulla laipalla, jotka yhdessä palkiston päällä olevan levytyksen kanssa muodostavat I-palkin. Ristikkopalkkirakenteisessa välipohjassa poikittaispalkki voidaan toteuttaa tavallisella suorakaidepalkilla. Välipohjan poikittaissuuntaista taivutusjäykkyyttä voidaan lisätä myös erilaisilla pintarakenteilla, kuten betonirakenteisella pintalaatalla. Palkkirakenteisessa välipohjassa myös poikittaiset koolaukset voidaan hyödyntää poikittaissuunnan taivutusjäykkyyden lisäämiseen. CLT-rakenteisessa välipohjassa poikittaiset lamellikerrokset toimivat luonnostaan poikittaissuunnan taivutusjäykkyyden lisääjinä. Välipohjan värähtelymitoituksessa on huomioitava myös mahdollisten pintalattioiden värähtely ja taipuma. Pintalattian liiallinen joustaminen voi luoda tuntemuksen, että välipohja värähtelee, vaikka välipohjan kantava runko olisi värähtelemätön. Eristekerroksen päälle toteutettu kelluva pintalattia saattaa myös alkaa resonoimaan eristekerroksen päällä kävelyn aiheuttamista herätteistä. Tuleva eurokoodi 5 määrittelee välipohjan mitoituskriteerit siten, että välipohjat jaotellaan eri tasoihin suorituskykynsä perusteella. Välipohjan värähtelymitoituksessa tulee siis ensin päättää, millainen suorituskyky välipohjalle halutaan. Mitoituskriteereihin vaikuttavat myös kansalliset ohjeet ja määräykset.
Tuleva Eurokoodi 5 antaa suosituksia myös suorituskykytason valintaan. Suorituskykytason valintaan vaikuttavat myös kansalliset ohjeet ja määräykset. Tulevan Eurokoodin 5 kaavoilla voidaan tarkastella myös monijänteisiä välipohjia. Välipohjaa ei tule kuitenkaan toteuttaa jatkuvana eri huoneistojen välillä, koska välipohja saattaa siirtää värähtelyä ja ääntä huoneistosta toiseen. Seuraavaksi esitetään välipohjan värähtelymitoituksen periaatteet tulevan Eurokoodi 5 mukaan. Välipohjan värähtelymitoitus aloitetaan välipohjan suoritustasokyvyn valinnalla. Seuraavaksi valitaan kävelytaajuus, jotka esitetään Eurokoodissa rakennuskohdekohtaisesti. Samassa rakennuksessa voi esiintyä erilaisia kävelytaajuuksia. Esimerkiksi pitkillä käytävillä saattaa esiintyä korkeampia kävelytaajuuksia kuin huoneissa. Seuraavaksi määritetään välipohjan värähtelymitoituksessa käytettävä massa, joka koostuu seuraavista: välipohjan omapaino, välipohjan päällä olevien väliseinien omapaino sekä hyötykuormien pysyvä osa 10%, joka kuvaa esimerkiksi siirrettäviä huonekaluja. Jos välipohja on monijänteinen, hyötykuorman pysyvä osa on samanaikaisesti kaikilla jänteillä. Seuraavaksi tarkastellaan välipohjan ominaistaajuuskriteeriä. Välipohjan jännevälin suuntainen taivutusjäykkyys, EIL, tunnetaan. Välipohjan poikittaissuuntainen taivutusjäykkyys, EIT, tunnetaan. Värähtelymitoituksessa käytettävä massa M tunnetaan. Määritetään välipohjan alin ominaistaajuus F1. Jos välipohja on tuettu toisesta tai molemmista päistä joustaviin tukiin, kuten palkkeihin, määritetään lisäksi välipohjasysteemin alin ominaistaajuus F1. Määritetään välipohjan alimman ominaistaajuuden raja-arvo F1 LIM kävelytaajuuden perusteella. Välipohjassa ei esiinny resonanssiilmiötä, kun F1 on suurempi kuin F1 LIM. Välipohjan alimman ominaistaajuuden tulee kuitenkin aina olla vähintään 4,5 Hz. Kerrostalossa välipohjan suorituskykytasoissa 1 ja 2 alimman ominaistaajuuden tulisi olla vähintään 8 Hz. Välipohjan ominaistaajuuden perusteella tiedetään, onko kysymyksessä matalataajuuslattia vai korkeataajuuslattia ja millaisia mitoitustarkasteluja välipohjalle tulee tehdä.